Korean barbecue-kastike, erittäin loistava vaihtoehto erilaisiin makumaailmoihin, grillin äärellä tai kotikeittiössä, wokkiin, lihoille, vaikka pulled pork-leipiä. Tulee käytettyä ihan kasvisten kanssa myös paljon, eli hyvin monikäyttöinen. Siitä vaan kokeilee. Chiliä, inkivääriä, soijaa ja valkosipulia. Siipiveikko ja siipisoosi. Jo 30 vuotta legendaa Tampereelta. Ja tässä medium maku, voinen, pehmeä, sopii oikeastaan kaikelle kananruualle. Ja ei muuta kuin kokeilee grilliinkin. Poppamiehen Barbados-kastike, keskitulinen, sopii oikeastaan ruokaan kuin ruokaa, ja tämäkin on Tex-Mex-ruuissa tai vaikka keittoruuissa meikäläisen lemppari. Tämä on myös semmoinen, mihin moni poppamies fani vannoo tämän kastikkeen nimeen. Vähän sinappia, kurryä, mausteita, tietysti habaneeroa. Siitä se lähtee. Siipiveikkojen suositun hot-kastikkeen garlic-versio. Valkosipuli ei ole semmoinen ylitsevuotava tässä, mutta tämä on ihan pikkasen etikkaisempi mitä toi medium-versio, mutta se valkosipuli tuo todella kivan maun sinne loppuun ja sen haistaa sitten vaimokin.